Sori Pertsa, mulla alkaa toi Ben TV. Moi. Tällä kertaa ajattelin taas puhua rakkaasta kilpailijastamme, eli vihreistä. Vihreät julkaisi tällä viikolla niin sanotun varjobudjetin ja esittivät siinä kaikkien hallituksen tekemien tärkeiden, mutta vaikeiden säästöpäätösten perumista. Yleisesti luullaan jopa median piiristä, että no vihreät esittää kuitenkin tilalle toisia säästöjä. No ei muuten esitä. Lähinnä ne esittää yhtä säästökeinoa, eli että kun naiset käyvät gynekologilla, he eivät enää saisi Kela-korvauksia. Muilta osin vihreät esittää lähinnä veron kiristämisiä sadoilla miljoonilla euroilla, tavallisten palkansaajien, yrittäjien, yritysten verojen kiristämistä. Mä en ymmärrä, mikä vihreillä on esimerkiksi tavallisia keskituloisia palkansaajia, kuten sairaanhoitajia, opettajia, poliiseja, palomiehiä vastaan, koska ihan näiden tavallisten keskituloisten suomalaisten verotusta he haluavat kiristää. Toinen vihreitä koskeva juttu. Aivan hirveä somemyrsky syntyi siitä, kun vihreiden tärkeä helsinkiläispoliitikko Fatim Diarra kirjoitti, että ihmiset haluaa asua maaseudulla lähinnä sen takia, kun siellä voivat harjoittaa insestiä ja kun siellä kun hakkaa vaimoaan, niin vaimon avunhuudot ei kuulu naapuriin. No, tällainen törkeä maaseudun ihmistä solvaava kirjoitus sai siis aivan hirveän palautteen, jossa taas täysin ruokottomasti haukuttiin valtuutettu Diarraa ja solvattiin taas häntä kaikin tavoin. Mutta miksi valtuutettu Diarraa, vihreät, solvattiin näin jumalattoman törkeästi? Emma Kari kirjoitti Facebookissa marraskuun 6. päivä seuraava sitaatti. Kun tummaihoinen nuori nainen mokaa somessa raskaasti, armoa ei anneta, sitaatti kiinni. Eli häntä solvattiin hirveästi, ei sen takia, että hän kirjoitti vihapuhetta maaseudun ihmisistä, vaan sen takia, että hän on tumma nuori nainen. Oi Emma, Emma, ootko todella sitä mieltä, että sen takia Fatimia solvattiin, että hän on tumma nuori nainen, eikä sen takia, mitä hän kirjoitti? Ajattele itse, jos joku keski-ikäinen valkoinen miespoliitikko olisi kirjoittanut samalla tavalla vaikkapa Suomen ruotsalaisista tai maahanmuuttajista tai romaneista, että he lähinnä harrastaa insestiä ja hakkaa vaimojaan, niin siitähän olisi noussut aivan samanlainen somemyrsky. Ja siellä olisi vihreät ja Emma Kari ollut ensimmäisten joukossa lynkkaamassa ihmistä, joka tällaista kiistatonta vihapuhetta olisi kirjoittanut. Kyllä meni Touko Aallolta pitkä aika ennen kuin hän ymmärsi pyytää anteeksi Suomen kansalta. Ensin hän sanoi, että tämä on mustaa huumoria, no sitten se nukkui muutaman yön ja sitten onneksi ymmärsi pahoitella tätä vihreiden valtuutetun kirjoittelua. Ei muuta tällä kertaa. Moi kaikille!